pääsit aloittelemaan, eli tervetuloa kuuntelemaan videon editoimisesta. Ja Vinja pitää meille tämän päivän tämän aiheen alustuksen. Ja missä tahansa vaiheessa, jos tulee kysymyksiä, niin voi laittaa chattiin. Tai sitten varmaan voi laittaa myös mikin päälle. Tässä ei ole niin paljon ihmisiä, että se aiheuttaisi ehkä hämminkiä. Ja sitten saa ehdottomasti kertoa ja jakaa ja kokemuksia ja kysymyksiä, mitä ikinä vaan tulee matkan varrella mieleen. Mutta eipä sen kummempia. Vinja, ole hyvä. Jes, kiitoksia. Eli tosiaan editoinnista puhutaan tänään ja sitten videoista ja niiden tekemisestä yleensäkin. Ja musta tuntuu, että tästä aiheesta olisi ihan sikana asiaa, mutta mä yritän pitää tämän mahdollisimman simppelinä ja sellainen helposti lähestyttävänä. Ja yritän muistaa kertoa kaikki tärkeät jutut, mutta jos teille tosiaan tulee, niin kuin Vilma sanoi, ihan mitä vaan mieleen, niin kysykää ihan rohkeasti. Et voi olla, että mäkään vaan hoksaa sanoa sitten jotain. Mutta mä aluksi ajattelen, että voidaan aloittaa ihan siitä editoimisesta, että miten se käytännössä hoituu. Sitten mä voisin esitellä muutaman ohjelman, millä te voitte editoida, ja sitten loppuu jotain vinkkejä tästä, yleisesti ehkä myös kuvaamiseen liittyen. Eli siitä ihan ensimmäisestä editoinnista. Mä oon siis valinnut ehkä yhden helpoimmista editoreista. Tähän esimerkiksi tämä on siis Windows 10 ja valmiiksi löytyvä editori. Et jos teillä on Windows 10 käytössä, niin teillä varmaan löytyy tämä jo sieltä koneelta. Ja tällaisista saa tehtyä tosi yksinkertaiset ja helpot editit. Ja miten tämä käytännössä toimii, niin kun te aloitatte uutta projektia, niin klikkaatte täältä, että uusi videoprojekti. Mä oon tämän alustuksen jo tehnyt, eli tässä omissa videoprojekteissa näkyy sitten ne projektit, mitä te olette jo aloittanut. Klikataan se auki. Ja näkymä on siis tällainen, että tässä vasemmassa yläkulmassa on projektikansio. Tämä on niin kuin kirjasto, mihin te lisäätte kaikki videotiedostot ja kuvat, mitä te haluatte tämän videon näkyvän. Eli täältä vaan lisää ja tästä tietokoneesta, niin sitten voitte etsiä ne vaikka galleriasta ja ne ilmestyy tänne. Sitten täällä alareunassa on kuvakäsikirjoitus eli aikajana, eli sinne me ruvetaan sitten kokoamaan sitä meidän videota. Ja täällä oikealla näkyy siis kaikki, mitä täällä meidän aikajanalla on. Ja nythän se on tyhjä, joten siellä ei näy vielä mitään. Ja miten me saadaan nämä kuvat tuonne aikajanalle, niin täältä voidaan vaan klikkailla ja siirtää ne tänne. Noin. Ja sitten jos se siirrätte yksittäisen tiedoston, niin nämä muut aika kiltisti väistelee ja tekee tilaa. Et jos me halutaan tästä vaikka meidän kansi kuvan tausta, niin voidaan siirtää se tuohon eteen. Mutta joo, nyt kun meillä on videot täällä, niin sitten voidaan katsoa vaikka leikkaamista, kun aika usein kun me kuvataan jotain, niin sitten tulee vähän kaikkien alkuun ja loppuun ehkä ylimääräistä, mitä halutaan leikata pois. Se on tosi helppo. Leikataan vaikka tämä viimeinen klippi täältä, otetaan toi rajaa. Se on siis leikkaustyökalu. Ja tässä näkyy siis koko meidän videoklippi. Ja kaikki, mitä on täällä oranssien merkkien sisäpuolella, niin on se, mitä me jätetään siihen meidän videoon. Eli jos me halutaan leikata sellainen, että vaan jätetään tämä ihan alku siihen. Tässä on nyt, laitetaan vaikka 13 sekuntia alusta. Niin se on nyt siellä merkkien sisällä. Sitten vaan painetaan täältä valmis. Ja me ollaan leikattu meidän leike siihen 13 sekunnin pituiseksi. Eli täällä klippien alareunassa näkyy tuo numero, niin se on aina sekunteina sen videon kesto. Ja silloin, kun me muokataan tällaista yksittäistä klippiä, niin sitä painetaan, ja sitten missä näkyy tuo viiva siinä alla, niin se tarkoittaa, että se on valittuna. Okei, nyt kun me ollaan leikattu, tai no mä voisin näyttää vielä ehkä tuon videon osiin jakamisen, että jos me haluttaisiin vaikka tätä klippiä jakaa kahteen osaan, että me halutaan vaikka siinä keskelle joku toinen video, niin sitten voidaan ottaa tämä jaa osiin ja siirtää tämä semmoiseen kohtaan, mistä me halutaan leikata tai pätkästä se video kahtia, mutta mä en nyt halua sitä tehdä. Sitten tehdään meidän videolla vaikka otsikko. Me huomataan täällä, että ekanakin meidän kuvassa on tämmöiset epämääräiset mustat palkit ja halutaan niistä eroa, niin sitten vaan täältä poistaa mustat palkit. Yes. Ja sitten teksti saadaan tuolta ja voidaan kirjoittaa meidän otsikkoteksti tänne, joka voisi olla vaikka synttärit.
Ja täällä on siis erilaisia fontteja, missä me voidaan valita. Ja täällä alla näkyy, että mihin kohtaan se teksti tulee. Musta on ihan hyvä tuossa keskellä. Otetaan vaikka toi rakas, näyttää ihan hienolta, iloiselta synttäriotsikolta. Laitetaan tosta, että valmis. Noin, nyt meillä on otsikko, mikä on 3 sekuntia. Jos me halutaan sen lyhyemmiksi, me voidaan valita tuolta vaikka 2 sekuntia. Voidaan katsoa tässä vaiheessa, miltä tämä video näyttää toistaiseksi. Tätä aineiden ominaisuutta. Yes, se lähtee hyvin sieltä videopyöriin. Sitten me voidaan käyttää myös toisenlaista otsikointia. Laitetaan täältä lisää otsikkokortti. Eli tässä me ei käytetä mitään valmista tai niin kuin meidän tuomaa taustaa, vaan on tämmöinen tietokoneen luoma. Ja voidaan itse asiassa tehdä vaikka lopetuskortti tästä. Ja tästä vaan meillä on se valmiina, niin painetaan täältä teksti, päästään taas muokkaamaan. Laitetaan tuonne vaikka kiitos. Mikäs olisi hyvä? Tämä oli aika hauska ja siihen keskelle. Noin. Nyt meillä on aloitus- ja lopetuskortit täällä. Ja sitten yksi tärkeä juttu, mikä meiltä vielä puuttuu, mikä ainakin sopii mun mielestä tämmöisiin iloiseen videoon aika hyvin, niin on musiikki. Ja me voidaan käyttää 2 tapaa. Täällä on siis valmis kirjasto, mistä me voidaan valita, tai sitten me voidaan ottaa omia kappaleita. Mutta katsotaan vaikka tämä taustamusiikki ensin. Täällä on siis lista kappaleita, niin pääsee kuuntelemaan, kun painaa tuosta play-napista. Mä aikaisemmin kuuntelen, että tämä on ihan veikeä. Otetaan tuo iloinen rytmi. Mä otan nyt tuon synkronoinnin pois ja painetaan valmis. Ja tämä automaattisesti laittaa tuon musiikin tämän videon pituiseksi. Sitten voidaan kuunnella, että miltä se kuulostaa. Ui, se kuulostaa hyvin kovalta. Joten tämä on itse asiassa yksi asia, mihin kannattaa kiinnittää videoiden editoinnissa huomiota. Että jos te laitatte musiikin siihen, niin että se ei ole liian kovalla. Nimittäin se puhe on kuitenkin tärkein osuus siinä, ja liian kova taustamusiikki voi häiritä sitä aika paljon. Niin täältä mennään takaisin tuonne taustamusiikkiin, laitetaan se vaikka tuonne 50. Noin, sit kokeillaan. Ehoarvolla, joka on jotain 1 ja 4. Joo, no se on vieläkin ehkä vähän kovalla, mutta sitä voi muokata halutessaan. Ja sitten toinen tapa, jos me ei haluta käyttää meidän tai näitä valmiita kappaleita, sieltä ei löydy hyvää, me voidaan ottaa myös mukautettu ääni. Ja täältä sitten päästään lisäämään äänitiedostoja. Mä en nyt tee tätä, ettei vie turhaa aikaa, mutta on tosi helppo. Lisäätte vain äänitiedostot, mitkä teillä on valmiina koneella. Niitä voi siirtää ihan mihin tahansa ja voitte laittaa vaikka 3 erilaista kappaletta sinne peräkkäin, niin saa vähän variaatiota. Eli tosiaan on 2 tapaa tehdä tämä. Ja tämä on siis tosi simppeli ohjelma, mutta yllättävän tietyllä tavalla osaava, koska täällä voi kuitenkin tehdä erilaisia efektejä. Et jos te haluatte jonkun liikkeen vaikka tuohon videoon, niin painetaan tuolta liike. Ja tässä on esimerkiksi loitonna keskeltä, lähennä keskellä. Tämmöisiä niin kuin efektejä, mitkä liikuttaa tuota meidän videoa. Sitten löytyy 3D-tehosteet, mitkä on mun mielestä hyvin coolit. Jos teette vaikka jostain mustista aukoista teille videon, niin sitten voitte ottaa tuolta tämmöisen. No tämä on joku portti. Katsotaan, miltä se näyttää. Laitetaan suoraan äänenvoimakkuutta vähän pienemmälle. Aineiden ominaisuutta kuvataan pH-arvolla, joka on jota... Saadaan tuommoinen hieno efekti sinne taustalle. Näitäkin löytyy aika paljon täältä. Ja sitten suodattimissa, ehkä suomalaisillekin jopa tutumpi nimi filtteri, saadaan täältä vaihdettua näitä värityksiä, millaiseksi haluaa. Ja siinä on meidän luovat efektit. Ja sitten totta kai klippien nopeutta voi täältä kanssa muokata, että hidastaa tai nopeuttaa. Ja tässä vaiheessa meillä on video valmis. Jos me ei haluta enää mitään lisätä, niin sitten meille jää enää, että miten se tuodaan täältä ulos. Jätetään tuolta viimeistele video. Ja sitten täältä valitaan laatu. Ja tämä 1080p on aika hyvä, että varsinkin jos katsoo tietokoneella, niin se näyttää jo tosi hyvältä. Ja hyvältä tietty tämä myös riippuu, että minkä laatuisena tämä video on kuvattu. Mutta mä ehkä suosittelen 1080p.
Se on siis vaan, että kuinka monta pikseliä siinä kuvassa on, mitä enemmän pikseleitä, niin sitä laadukkaampi kuva. Mutta itse asiassa, jos tulee mieleen, että nykyään on myös kameroita, mitkä voi kuvata vaikka 4K-videota, missä on, olisikaan siitä 4 kertaa enemmän pikseleitä kuin tuossa 1080p. Ja mä sanoisin, että niitä ehkä ei kannata kuvata niitä 4K-videoita, koska ne on ekanakin, ne vie ihan sikana tilaa, ja kaikki näytöt ei edes tue 4K:ta. Eli se on vähän turha, ja sitten se on myös tosi vaivalloista prosessoida koneelle, että se on aika hidasta. Mutta joo, vielä tästä viimeistelystä. Tuossa on tuolla, että käytä laitteisto kiihdytettyä koodausta. Se kannattaa ottaa pois, koska siinä tosiaan tulee noita värivirheitä aika helposti. Ja sitten kun ne on kunnossa, niin sitten tästä vaan vie. Ja se tallentaa sen videon. Onko teillä tässä välissä jotain kysymyksiä tullut mieleen? Jos ei ole, voi sieltä huudella päällekin. Mutta jos ei ole vielä tässä vaiheessa, niin sitten mä voisin esitellä muutamia muita videoeditoreja. Että jos haluaa vähän variaatiota ja jos teillä on myös eri ohjelmistoja kuin Windows, niin mulla on niihin pari vinkkiä. Eli ekanakin, no tää on kans Microsoft Storesta, on tällainen Movie Maker 10. Tää on pikkasen ehkä edistyneempi jo tuosta videoeditorista, mutta tää on kans ilmanen. Ja kuitenkin tosi simppeli. Että täällä on myös tuo aikajana ja erilaisia efektejä. Et tätä mä voin ihan suositella, että on ihan pidetty ja toimiva ohjelma. Sitten mä näytän tästä editointiohjelmaa, jota mä itse käytän. Tää on tosiaan jo maksullinen, tää on Adobe Premiere Pro. Ja tässä on vähän opettelua, mutta jos oikeasti haluaa tehdä tietyllä tavalla monimutkaisia videoita, missä on kaiken maailman efektejä ja että haluatte hallita oikeastaan kaikkea, mitä siinä videolla näkyy, niin sitten tämä on jo siihen niin kuin tosi tosi hyvä ohjelma. Tässä on itse asiassa virtuaalisista tiedesynttäreistä, mitkä tehtiin tuolla Luma-keskuksella, niin siitä on aikajana ja noi äskeiset klipit oli kanssa niistä virtuaalisilta tiedesynttäreiltä. Niihin löytyy tuolta YouTube-kanavalta esittelyvideokin. Niin sen mä tosiaan editoin tällä, ja nyt teille ehkä vilahti tuossa videoeditorin puolella tämä indikaattori. Se näyttää esimerkiksi tällä ohjelmalla katsottuna tämmöiseltä härveliltä. Eli täällä voi rakennella niinku pikkuosista siihen videoon niinku eri tasoja, ja voi yhdistellä tosiaan audioa ja kuvaa laittaa päällekkäin, ja niin tosiaan. Hirveästi eri vaihtoehtoja. Ja sitten jos tämä kiinnostaa, niin tähän on oppilailla ja myös opettajilla semmoinen alennusversio, että se on siis, että saa, olisiko ollut jotain 65% alennusta tästä paketista, että sitten tässä on koko Adoben toi Creative Cloud, missä on paljon muitakin sovelluksia. Mutta tämä on tosiaan aika edistynyt jo, että tätä ei välttämättä tarvii. No sitten muutama, mitä voi laadata vielä, on tällainen DaVinci Resolve 16. Tämä on myös tosi kykenevä ohjelma. Sitten tämä DaVinci Resolve 16 on vähän tuon Premieren näköinen ja tyylinen. Eli tälläkin pystyy tekemään ihan sikana asioita ja näyttää ehkä vähän monimutkaiselta verrattuna siihen ensimmäiseen, mutta on kuitenkin helpompi kuin tuo Premiere mun mielestä. Ja sitten jos teillä sattuu olemaan toi Mac tai Linux, niin tällä saa siihenkin version. Ja tästä on tosiaan ilmainen ja maksullinen versio, mutta tämä ilmainen versio on kuitenkin tosi hyvä, että silläkin pääsee jo alkuun tosi hienosti. Ja sitten tekeillä on toi Mac käytössä, niin te olette jo tietyllä tavalla voittajia, koska teillä on iMovie, mikä on mun mielestä tosi hyvä ohjelma ja selkeä. Että se on sitten Applen laitteelle. Ja sitten sellainen, että jos haluatte vaikka koulun someen tehdä jotain videoita, niin välin voi olla helpompi tehdä vaan kännykällä kuvata ja editoida, kun et rupea ottaa kameraa ja sitten tietokoneella editoimaan. Niin kännykällä, jos haluatte tehdä lyhyitä videoita, niin sitten tämä Adobe Premiere Rush on siihen tosi hyvä ohjelma. Tämä on siis kans ihan ilmainen. Tästä on myös maksullinen versio, mutta ilmaisella versiollakin voi tehdä jo tosi tosi paljon. Eli tämän saa Google Play-kaupasta, sitten no ainakin Applelt saa kans. En ole ihan varma mistä muualta, mutta joo,
tämä on ladattavissa ja kännykällä niin kuin ehkä paras editointiohjelma, minkä mä oon nähnyt tähän mennessä. Olikohan mulla muita ohjelmia? Ei taida olla. Siinä oli jo mun nämä sovellussuositukset. Toki on paljon muitakin editoreja, mutta tässä on niin kuin muutama. Eli kaikki muut oli tosiaan ilmaisia, paitsi toi Premiere. Sitten voisin sanoa siitä, että jos te editte musiikkia niihin teidän videoihin, niin sitten jos te lataatte YouTubeen niitä, niin YouTubeen sisällä on tämmöinen äänikirjasto, audiokirjasto, ja täältä löytyy ihan sikana musiikkia, mutta täällä on myös ääniefektejä. Ja täältä voi laittaa vaikka tunnelmaa, että haluuko, että se on iloinen ja innostava vaikka, ja käytä, niin sitten tämä etsii kaikki siihen sopivat kappaleet. Tähän saa useammankin noita erilaisia filtereitä. Eli täältä voisit lataa ihan ilmaiseksi ja käyttää niissä videoissa niitä. Ja sen mä mainitsen kanssa, että nyt on tullut saavutettavuusdirektiivi, mikä koskee myös kouluja. Eli kaikkiin videoihin, mitä vaikka YouTubeen laitatte, niin niihin pitäisi laittaa tekstitykset. Ja se onnistuu täällä YouTuben puolellakin, täältä tekstitykset-osiosta. Ja täällä on tosi hyvät ohjeet, siihen mä en nyt rupea käymään sitä läpi, mutta täältä voitte valita sen videon, minkä haluat tekstittää, ja laittaa siihen tekstit, se hoituu täältä YouTuben puolelta. Ja ne oli ainakin tämänhetkiset vinkit, mitkä mä olin suunnitellut tähän. Yleisistä vinkkeistä sen verran, että puhe on tosiaan tosi tärkeä videoissa. Se kannattaa muistaa, että sitten älkää ehkä tuulisessa paikassa kuvatko, koska mikki ottaa sen aika hyvin. Että jos on semmoinen mikki, missä on kunnon karva ympärillä, niin sitten se voi toimia. Ja muutenkin mikrofoni, jos on käytössä, niin mä suosittelen, että aika hyvin tulee taustahälyt muuten. Ja yksi mitä voi käyttää mikrofonina, on ihan vaan kuulokkeet. Näissä kuulokkeissa ainakin mulla on mikrofoni täällä, aika monissa varmaan on, niin sitten sitäkin voi käyttää tässä. Ja se on ihan niinku suht hyvälaatuista kuitenkin, että voi olla parempi kuin toi tietokoneen mikki. Ja just se, että musa ei ole tai niinku liian kovalla, että se jotenkin peittäisi sen puheen. Ja valaistuksesta ehkä sen verran, että jos pystyy käyttämään luonnonvaloa, niin tosi jees, luonnonvalo yleensä näyttää paremmalta kuin vaikka semmoinen kellertävä sisävalo. Tietysti ihan suora auringonpaiste voi olla vähän semmoinen, että se polttaa kaikki piirteet kasvoista, mutta kannattaa ehkä suosia luonnonvaloa. Ja sitten kans se, että paras kamera on se kamera, mikä teiltä löytyy. Et aika helposti ajattelee, että pitäisi olla joku hieno kamera, mikä ottaa tosi laadukasta kuvaa, mutta sellainen, se on ihan vaan siitä sisällöstä kiinni ja siitä tekemisestä kiinni, että vaikka se ei olisi mikään laadukkain kamera tai tosi fancy, niin sillä saa silti kuvattua tosi upeata kuvaa, että ihan rohkeasti kannattaa ruveta tekemään. Ja täällä oli vielä tullut kysymys siitä puhelimella käytettävästä ohjelmasta. Jos toi Adobe Premiere Rush ei ole yhteensopiva, niin onko jotain toista suositusta, mitä voisi puhelimella käyttää? Toi on kyllä hyvä kysymys. Mä nimittäin niitäkin jossain vaiheessa etin aika pitkään puhelimella sopivia. Täytyy kyllä sanoa, että mulle ei nyt heti tule mieleen. Jos mä keksin, mä nimittäin editoin tämänkin opehuoneen, jos mä keksin, mä voin tähän laittaa näytölle jonkun toisen sovelluksen. Tai sitten jos teillä muilla osallistujilla tulee mieleen joku hyvä ohjelma, niin kertokaa vaan. Mutta mä en kyllä osaa tästä suoraltaan sanoa. Että sovelluskaupasta kannattaa katsoa ja sitten ihan vaan ruveta kokeilemaan, että mikä toimii. Ja sitten tuosta niinku samastakin sovelluksesta voi olla sellainen, että jonkun toisen kännykällä se toimii ja ne tykkää sitten tosi paljon, mutta joku toinen sanoo, että se vaikka tykkii tosi paljon niillä ja niille sopii paljon paremmin kuin toinen sovellus. Että ihan vaan kannattaa kokeillakin. Mä nostan vielä ylös täältä kommentin välissä. Eli yliopistolla on suositeltu Screencast-O-Matic tähän tekstityshommaan. Okei, joo. Vielä tuli kysymys. Eli mikä on järkevin tapa, jos videot on puhelimessa ja haluaa tietokoneella editoida? Eli ilmeisesti, että miten saa fiksuiten puhelimesta koneelle videot siirrettyä? Joo. Laitetaan
sähköpostin tuonne chattiin, että jos tulee myöhemmin kysymyksiä. Joo. No sähköpostin liitteenä voi toki laittaa, mutta jos on yhtään pidempiä videoita, niin sitten ne ei välttämättä mahu sinne, että ihan johonkin Google Driveen, vaikka mä oon välillä ladannut mun videoita. Että sitä kautta ne siirtyy tosi helposti ainakin. Ja tietty, aika monilla puhelimilla on niin kuin automaattitallennus, että suoraan tallentaa pilveen, että kannattaa kokeilla, että jos tietokoneelta pääsee sinne pilveen käsiksi, niin sittenhän ne on siellä. Mutta just hyödyntää noita eri driveja, niin se on ainakin hyvä. Sitten yksi, mitä voi käyttää, ainakin jos haluaa tietokoneelta tietokoneella, mä en tiedä, pystyykö kännykällä siirtää, niin on semmoinen Funet. Itse asiassa Vilma tietää, onko sillä joku pidempi nimi kuin Funet File Sender, olisikohan? Ja just se nimi vaan. Joo. Niin sellaisella saa tosi isoikin videoita tosi helposti lähetettyä. Se on aika nopea homma, ja siinä ei ole rajoitettu vissiinkään, tai se on ainakin tosi tosi iso se koko, että mitä sinne voi laittaa niitä videoita. Voin antaa vielä tälle Apple-ihmisille, jos sulla sattuu olemaan kaikki Apple-laitteita, niin Applella on tämä AirDrop, millä sä pystyt minkä tahansa Applen laitteen välillä lähettämään, jos ne on vaan samassa tilassa. Eli se löytyy sieltä lähetysvaihtoehdoista semmoinen AirDrop-niminen painike, mikä pitää siitä toisesta sitten Apple-laitteesta laittaa yhtä lailla päällä. Mutta siinä on vaan se ikävä homma, että pitää olla sitten samaa merkkiä molempien. Mutta joo, tosiaan videoeditointi just sellainen, että se voi tehdä niin helposti tai niin monimutkaisesti kuin itse haluaa. Että just toi videoeditori, mitä mä näytän, mikä on tuohon Windows 10, niin se on kaikista helpoin, se on oikeasti tosi nopea oppia. Ja siinä saa just vaikka koulun someen tosi helposti videoit. Että sitten jos haluaa efektejä, niin sitten löytyy näitä muita ohjelmia. Että ihan vaan rohkeasti kokeilee. Se on aika koukuttavaa se editointi, on ainakin mun mielestä niin kiva oppia uusia juttuja, mitä voi lisäillä sinne videoihin aina. Meillä on ensi kerralla, eli ei ensi viikolla, vaan kahden viikon päästä. Meillä on seuraava opehuone, jonka aiheena on starttipäivän järjestäminen koulussa. Kerralla tullaan puhumaan siitä, että mitä tulee huomioida järjestäessä tämmöistä starttipäivää koulussa. Ja tällä kerralla tullaan antamaan vinkkejä ja jakamaan muiden opettajien kanssa toivottavasti kokemuksia siitä, että minkälaista se on ollut ja mikä on koettu hyväksi ja mikä toimivaksi ja mitkä on niitä sudenkuoppia, mitkä kannattaa välttää. Mutta jos ei tule muita kysymyksiä, niin haluatko Pinja vielä sanoa loppusanat? Joo, tosiaan kiitos kaikille osallistujille. Toivottavasti tämä jotenkin edes vähän selkeytti ja innosti teitä editoimiseen, että pystytte hyödyntämään tätä. Te voitte editoida, mutta sitten voi innostaa myös oppilaita, että oppilaathan on tosi eteviä editoinnissa, että kannattaa myös hyödyntää sitä niiden osaamista, että editoida niiden kanssa ja antaa niille tämmöisiä hommia. Että sitä potentiaalia varmasti löytyy tosi paljon. Et ihan vaan rohkeasti luomaan videoita. Kiitos kaikille kovasti läsnäolostanne ja nähdään parin viikon päästä uudestaan. Yes, kiitos.